valmis lähtemään, tuli lentopaikalta OK-merkki, eli valmis. Armatkaa. 3, 2, 1. Aja. Ja sinne kirkkaavedellä ilmeisesti taitaa olla Janne Koivuka lähti ensimmäisenä vihreällä. Ja Venkkönen on vihreällä vedellä toisena Juhis kolmantena. Ile meni juuri Juhitsessa edelle. Nousi kolmanneksi Janne K. tasaisella vedolla menossa ensimmäisenä. Ja Ile ottaa kiinni siellä. Ile on nyt noussut toiselle tilalle. Janne K. on aivan perässä 2 valkoista kopteria tuolla batterimutkassa. Menee ihan siellä yksi ottaa jo osuman maahan. Pääsee jatkamaan. Ja Janne edelleen johdossa ja Ile perässä tästä Elisa-suorasta. Janne menee ST5 suoralla ja batterista Ali. Ile perässä on Janne on ottanut selkeästi etumatkaa lisää Ileen. Ottaa kohta kierroksella ohi. Siinä on, mutta ottaa myös osuman tuohon lähtöporttiin. Juhis putoaa. Janne ottaa myös osuman lähtöporttiin, mutta ei putoa. Pystyy jatkamaan sitä oikein hyvin. Batterimutkassa menee ottaa hiukan pitkäksi tuon linjan. Ile on nyt meni ottamassa batteriportista läpi ja Janne on menossa tällä hetkellä, jos ei onnistu torppaamaan, niin selkeä voittoon. Ja Ile ottaa osuman lähtöporttiin, oli toiselta tilalla tällä hetkellä ja ei ehkä pääse enää jatkamaan tosta. Ei oliko se Janne vai Ile? Monesta kierros. Ja Janne tulee siellä voittajana maaliin. Siinä on 1000 euroa välittömästi hänelle. Ja nyt Mikkanen on ilmassa vielä. Toinen tila tulossa hänelle. Ilmeisesti meillä on 2 kopteria. On jo torpannut. Ja Mikkanen ottaa toisen tilan siellä. Ja se on ihan sama laittaa vaikka kopterin palasiksi tuon jälkeen, kun on ottanut siitä palkintorahat itselleen. Ja Ile kolmantena. Juhisi taisi olla ensimmäinen torppa. Ja varmistetaan lopulliset tulokset vielä tuolta spottaajilta, mutta voittajana siis MK, valtavalla ja V1. Ja kolmantena Ile FTV Juliset päätyi torppaukseen kuin DNF. Se oli erittäin hyvä finaalierä.